Se on ollut ehkä aika suuri haave niin kuin teini-ikäisestä tai varhaisteinistä lähtien. Ja en mä nyt ehkä ihan varmaksi olisi siihen uskonut, mutta sattui oikeaan aikaan oikeaan paikkaan. Että silloin kun oli nämä punkin jälkeiset uuden aallon säpinät Suomessa, niin jotenkin mulla oli silloin into päällä silloin ja hyviä biisejä sattui olemaan siihen aikaan. Niin, ja sai hyvän bändin kasaa vielä. Et siinä jotenkin ajoitus oli kohdillaan. Sitten se siitä lähti ja sillä tiellä ollaan edelleenkin, että joo, tänne on jääty roikkumaan. Minkälaisia esikuvia sulla oli nuorempana, vai oliko niitä? No kaikenlaista. Kyllä mä oon kuunnellut tosi niin kuin laajalla skaalalla kaikkea musaa, että hyvin niin kuin riippuen minkä ikäisenä, että siinä on kaikenlaista ollut. Todella niin kuin laaja tämä spektri, mitä mä oon kuunnellut. Niin kuin, ja myöskin soitit myös klassista musiikkia jo. Sitten toisaalta kuuntelin ihan jotain glam rockia ja kaikkea siltä väliltä. Vapaa-aikaa on loppujen lopuksi aika vähän, että lähinnä puuhastelee himassa jotain pientä. Että kyllä tämä niin kuin musiikin parissa yllättävän vahvasti tämä aika menee. Mulla on monenlaisia musiikillisia haaveita tulevaisuutta silmällä pitäen, monenlaisia erilaisia asioita, mitä mä haluaisin tehdä ja toteuttaa niin kuin musiikin kanssa. Ja sekä uutta musiikkia tekemällä että musiikin esittämiseen liittyviä asioita. Ja tietysti ehkä elämässä jotain muitakin pieniä henkilökohtaisia unelmia. Pitää aina pitää niitä, eikä niitä passaa kaikille kertoa. Mikä on parasta, mitä musiikki on antanut näiden kaikkien vuosien aikana? No kyllähän se on niin kuin tämä koko elämän tapa, että saa työskennellä tosi hyvien tyyppien kanssa ja siinä on niin monta mielenkiintoista työvaihetta, että se on itsessään, se tekeminen itsessään on niin helvetin hauskaa ja antoisaa. Siinä on niin paljon se niin kuin, tuo kielen kanssa pulaaminen, kirjoittaminen, se on ihan oma maailmansa. Sitten yksin säveltäminen, ihmisten kanssa soittaminen, treenaaminen, studiotyöskentely, keikat, ihmisten kohtaaminen. Se energiavaihto ihmisten välillä, mitä siellä niin kuin parhaimmillaan on keikoilla. Kaikki tämä. Siinä on niin paljon asioita, että se itse tekeminen, itse prosessi, siis tämä on koko ajan yksi niin kuin sellainen jatkuva prosessi, mikä on liikkeessä koko ajan meikäläisellä ainakin tämä musatouhu. Sitten on aina jotain välietappeja, tulee joku levy ja jotain tällaista. Et se on sitten dokumentti siitä ajasta, mitä on vietetty silloin. Sulla on pitkä ura. Löytkö heti mitään semmoisia, miten tämä musiikki, bisnes tai tämä niin kuin sun ammatti on muuttunut kaikki vuosien aikana tähän nykypäivään asti? No musiikki, bisnes on tietysti muuttunut ja kaikki on muuttunut vähän, meidän touhu on muuttunut vähän niin kuin asiallisemmaksi ja ammattimaisemmaksi ja puitteet on kaikki on vähän hienommat ja paremmat, mutta ei se itse niin kuin se musiikin tekeminen, se ydin siinä, niin kuin mistä on kysymys, tunteiden välittämisestä ja kommunikaatiosta ihmisten välillä musiikin avulla, niin se ei ole kyllä muuttunut siitä miksikään. Että pohjimmiltaan kyse on kuitenkin samasta asiasta, tarinan kerronnasta ja tunteiden, fiilisten, ajatusten välittämisestä ja yhteyden hakemisesta toisten ihmisten kanssa.